mä yritin tänään mukaan laittaa itteni vähän siistimyksi, jos se on yhtään mahdollista. Mutta näillä hiuksilla mä keksin mitä, että mulla tuli hieno pikku ponnari täällä. Mut joo, asiaa. Eli mulla on studio Nilsian kadulla, se talo on ihan täynnä kaiken maailman taiteilijoita ja vallareita ja muusikoita ja leipureita ja puuseppiä ihan joka lähtöön. Ja vuodenvaihteessa muistaakseni sen talon osti Kiinteistö Oy Kaapelitalo, joka lienee Helsingin kaupungin omistuksessa. Ja välittömästi, kun tämä koronajuttu lähti liikenteeseen, niin sieltä tuli viesti, että 3 kuukauden vuokraa ei tarvitse maksaa. Mikä on minun mielestä aivan järjettömän kädenojennus taiteilijoille, joilla varmasti on muutenkin tiukkaa. Mä ajattelin, että pistetään hyvä kiertää ja annetaan lahjoituksia ne samat rahat. Eli se tarkoittaa sitä, että mulla olisi lahjoitettavaa 178,65 € 3 eri kuukautena. Mä ajattelin, että ensimmäisenä kuukautena mä voisin lahjoittaa ne rahat pääkaupunkiseudun eläinsuojeluyhdistys ry:lle. Ja miksi se tuli ekana mieleen, niin mä syksyllä löysin oravan meidän pihalta, joka oli oikeastaan jo melkein kuollut. Ja mä soitin sitten puhelinnumeroon ja niillä sattui yksi tyyppi olla just lähellä, joka kävi hakemassa sen oravan hoitoon. Laittavat kipsin jalkaa, hoitavat terveeksi ja palauttivat sen pikkuhiljaa sitten takaisin luontoon. Kävi ilmi, että on olemassa tämmöisiä tahoja, jotka pelastaa niin useita tuhansia eläimiä vuodessa. Oli se sitten koko tosiaan oravasta hirveen tai jotain siltä väliltä. Mä luulen, että näinä aikoina varsinkin niin voi noin lahjoitusrahat olla vähän tiukassa, niin pistetään ensimmäiseksi niille rahat menemään. Mutta mä haluaisin ensi kuulle tai sitä seuraa, kun saadaan hyviä ehdotuksia, mihin nämä rahat kannattaisi käyttää. Toki niitä voi jakaa useampaakin paikkaa. Ja jos teillä tulee jotain hyviä juttuja mieleen, niin voitte kommentoida tähän tai Facebookiin, YouTubeen tai missä ikinä tämän näettekään. Laittakaa siihen hyviä ehdotuksia tulemaan, niin pistetään ensi kuussa niille rahaa menemään. Haluatko auttaa? Raharahjoituksella määräksi laitetaan 178,65, vahvista maksut. Jees. Se siitä. Sen lisäksi mulle tuli paketti varuste Lekasta. Mä tilasin mun unboxin veitsen, mistä mä oon kanssa puhunut. Eli tämmönen Spider Co. Ja täältä löytyy tämmönen hieno musta puukko. Mutta rehellisyyden nimissä sanottakoon, että mä avasin tämän etukäteen, mä olin pakko vähän testailla. Menin noin minuutti, että mä viisin itteeni ja vertavalun kädestä. Eli tää on aika pirun perä. Mä en tiedä, onko nää jotain armeijan juttuja tai muuta, mutta tää kuitenkin se idea on se, että kun sä avaat tää pakettiin, niin sulla on aina joku muu kuin semmonen iso keittiöveitsi siinä. Tai ylipäätänsä tämmönen työkalu, mitä sä tarvit studiolla tai muualla. Tällähän voi vaikka kiristää ruuvia tai tehdä muutakin. Ei se niinku, no ehkä sillä terällä ei voi kiristää ruuvia, mutta kuitenkin. Tähän toimii tällä periaatteella, tää on linkkuveitsi. Ja sit kun se avataan, tää on muuten pelottava. Tää on oikeesti niin terävä, että ei niinku uskalla oikein koskea edes. Vahingossa väärin pyöräytät, niin sormet lentää. Mut tässä on vyökiinike, täällä on tämmönen taskukiinike. Joillekin voi olla tärkeä, en aio kantaa mukana. Mutta tässä on niinku tämmönen varmistin, eli painaa tosta sormella, niin sitten pystyy laittamaan terän takas kiinni. Mä oon nähnyt netissä, kun ihmiset käyttää tämmösiä veitsiä, niin aina tekee hienosti. Ja mä oon aina miettinyt, että mitä hittoa, että onko siellä niinku joku vieteri sisällä. Miten, niinku, miten voi tämmönen aueta silleen coolisti, niinku silleen napsahtaa auki. Että siihen on oma tekniikka. Eli näissä kaikissa linkkuveitsissä on yleensä semmoinen, että tässä on semmoinen pieni tappi. Tai sitten siinä on tää reikä. Tietyllä tavalla, kun tästä reiästä työntää, niin se veitsi aukeaa aika coolisti. Mä voisin näyttää se seuraavaksi. Eli ote on tärkeä. Sä laitat sen näin, että sun kaikki sormet on suoraan tuonne auki. Ja peukalo on tälleen käännetty alaspäin. Sen jälkeen sä laitat keskisormen tuon reikään silleen, että kynsi ottaa siihen kiinni. Idea on niinku työntää kynnellä ylös yläviistoon, jolloin se napsahtaa auki. Näin. Ja mikä on tärkeintä muistaa, jos teet sen tuonne ulospäin etkä ylöspäin, niin sit jää torsoksi. Sen kun tekee pari tusinaa kertaa, niin se rupeaa onnistumaan. Idea on se, että aina ylöspäin kynnellä ja sitten se on niinku sillä siellä. Eli jatkossa, jos mä teen unboxing-video ja mä tarvin veitsen, niin sit mä voin tästä vaan tehdä eli tämmöistä järkevää tällä kertaa. Oli 5.45 käynyt viime yönä meidän pihalla koira. Taltioitunut kameraa ja pistettiin sitten karkurit Helsinki-ryhmään kuvaa, että onko jollain eksyksissä. Kävi siellä yöllä vähän haistelemassa. Meidän jätkä sanoi, että nyt voisi tulla sylliin. Ei enää niin kuin viittisi kovin pitkää lenkkiä kenellä. Sylliinhän se pääsee, eikö niin? Eiköhän pistetä tämä Steven Seagal-tyyppi ja editoimaan tätä tämän päivän videoita. Ja sitten se on taas moro.
Thank you.